Tämä on Viini TV, Interwebsin ainoa haittaohjelma, joka leviää pisaratartunnalla. Mun nimi on Arto Viinipyry Koskelo. Tässä on Ilkka, 10 kuukautta ulkomailla Sireen sekä Tansis. Mites Ilkka, mites sun diskurssiivinen protokolla? Ei tässä plehmat silmillä, ajattelin tuosta mamman ruudeleet käydä vähän keittelee. Sä vedät noita mamman ruudeleet vissiin aika usein. No ei mulla rahaa mihinkään muu ja toiseksi mun mako ei olekaan kehittynyt. Mutta ei, tällaista lifea on panna hiphopisoimaan. Okay. Ehkä pitäisi vaihtaa. Vaihto. Lähtöisen vaihto, ei tästä toi tullut mitään. Hetkellinen Ilkkana oleminen oli kohtuullisen sietämätöntä. Ai, nyt tää on spotti. Mulla on ollut kato perskuviot painata tähän sohvalle. Pahoittelut tosta, se oli helvetin typerä, nyt päästään vihdoinkin takaisin asiaan, joka on tänään espanjalaiset luomupunaviinit. Oikein. Pari mielenkiintoista uutuutta alkossa, jos toinen on tilausvalikoima, toinen pitäisi olla ihan normivalikoima. Molemmat on siis luomua, ja mikä tästä ensimmäisestä pullosta tekee mielenkiintoista, on se, että nolla femmon flinda, eli puoli litran pullo. Mä en tiedä näkyykö se siinä, mutta se on vähän tuollainen solakkamalli. Ja kyseessä on Monastrell-rypäleestä tehty viini, niin mitä sä nyt tiedät Monastrell-rypäleestä? Mä halusin enemmänkin keskittyä tuohon alueeseen, joka on jumilla. Mitä sä teet Monastrell rypäleestä? Ei mitään. No niin, aivan. Niin toi alue on ollut tosi paljon esillä viinin maailmassa tässä. Se on itse asiassa yksi harvoista paikkoja Espanjassa, missä mä en ole vielä käynyt käymään. Missä se on? Se on tuossa La Manchan kupeessa, siinä vähän La Manchasta. Merelle päin. Kumpaan mereen? Välimereen. Joo. Onko se sillä jotain muutakin? No joo. Niin, siinä on Portugali tosiaan välissä. Mm. Eli tämä on nouseva alue ja Monastrell on sama kuin Ranskan Mourvèdre, missä tehdään hirveän paljon rosea, mutta myös esimerkiksi Provencessa tehdään Bandolia, joo, joka on sille aika feimipunkku. No niin, löpinät sikseen. Pakko sanoa, Arto, että mä itse asiassa tykkään tuosta pikkupulloskenestä. Mun mielestä noit saisi olla ehkä alkossa enemmänkin jotain vähän. Niin siis se usein on nyt 0,3 femmoja, mutta tää on niinku 0 femma. Niin. Eli pikkasen isompi kuin ne perinteiset pienet pullot. Ja silloin tää hintakin jää kohtuulliseksi, tää on alle 80. No niin. Ja sit saa just pari lasia ruoan yhteydessä sitten, ettei tarvitse koko pulloa juoda niinku Arpo. Mitäs sanot tuoksusta? Älä sano sitä. Don't say it. Tällainen pieni Beaujolais-vipa tulee täältä. Entelee tosi tommoista kevyttä, hedelmäistä viiniä. Ei yhtään siis semmonen, mitä mä olisin olettanut. Haju, iso pettymys. Mun mielestä tässä on vähän semmoista pölystä maata. Tai jotain semmoista vähän tunkkasta. Tiedä, kun kaivaa tää multaa esiin, niin tulee semmoinen maantuoksu. Tässä on vähän sitä, mikä tietyllä tavalla linkkaa tämän mun päässä kyllä Espanjan suuntaan. Miksei myös jonnekin Bordeauxseen, mutta Espanjassa usein on vähän tämmöistä tietynlaista. Sama viini. Koska oikeesti siis... Kyllä täältä tulee tää vanha valkoviini läpi. Ei, on se sama. Mä luonnollisesti teeskentelen vaan tykkäväni tästä sen takia, että tää on luomuviini. Ja mä oon viherpiipertävä ekohippi, joka ajaa Toyota Priusilla ja viljelee omat porkkanansa. Toyota Prius, illan kukaan. Mitäs sanot mausta? No maku on ehkä enemmän niinku mun suuhun sopiva kuin toi tuoksu, nenään sopiva. Siinä tulee tämmöistä mukavaa mausteisuutta. Se sama tutti frutti vipa on siellä vieläkin, mikä vähän entelee tommoseen tosi niinku cheap knockoff punkkuun mun mielestä. Että ei niinku sille ei sytytä. Mun mielestä tässä on semmoinen jännä aavistuksen mehukeittomainen makumaailma. Tai hedelmä on hiukan mehukeittomainen. Tannin ei löytyy, eikä rakennekaan ollenkaan hullumpi mun mielestä. Mutta että ikään kuin se hedelmä siellä muistuttaa hieman semmoista paljon mehukeitto, mustikka mehukeitosta tai jostain vastaavasta. Mutta pannaan tässä kohtaa peukut. Mä pistän sivulle, mun mielestä ei ollut millään tavalla huono viini. Voisi juoda toistakin. Mä pistän pullolle peukun, ison peukun ylöspäin. Noit sais näkyä mun mielestä alkossa enemmänkin. Alueelle mä pistän kanssa peukun ylöspäin, koska mä oon maistunut siellä tosi herkullisia viinejä, mikä mä suosittelen, että ihmiset käykää etsimässä humilla. Siellä on hyvä kama. Itse asiassa toi niinku luomumeininki humilas mun mielestä on tarttunut. Et siellä on tosi iso kasa niitä luomutuottajia ja biodynaamisia tuottajia. Niin se on aika mielenkiintoinen paikka. Pitäisikö joskus vaikka yhdessä siellä paikan päällä? Pitäisikö kehittää joku reissu tuohon maaliskuun? Kyllä joku reissu voisi olla ihan paikalla. Tää Suomesta tulee oltu niin hirveän liikaa. Siis sähän justiinsa olit Amsterdamissa, nyt sä oot lähes Jenkkeihin. Joo. Ja minne muualle jonnekin vielä?
sen jälkeen sitten Etelä-Afrikkaan. Haista paska. Seuraava viini on rumalla etiketillä varustettu. Näin ei tietenkään saa sanoa, koska kyseessä on taiteilija Risto Suomen valmistama etiketti Emma Taidemuseon viinille. Näette, tuossa tämmöinen lammas on sotkeentunut pahemman kerran rypäle köynnöksi ja kurkottelee aurinkoa taivaalta. Kyseessä on luomuviini Penedesi-alueelta, eli Barcelonin hollilta. Ja kun Ilkka panee nokan lasiin, niin mä kerron vähän, mitä rypäleitä tässä on. Eli tässä on Merlot Cabernet Franc Cabernet Sauvignon sotku kyseessä. Ensimmäinen tulee mieleen lampaan pylly, eli nimenomaan tämän lampaan pylly, joka on hyvin saatu tänne pullotettua. En tiedä miten, mutta se on täällä. Snadi semmoista tallin nurkkaa, mutta ei huonolla tavalla mun mielestä. Tähän menee nyt tämä jakso silleen, että mä puolustelen Espanjan viinejä ja... Mä haukun ne. Joo. Mun mielestä tästä tämä hedelmä tuntuu olevan, jos tossa se oli ehkä liian heleä ja iloinen mun maku, niin tässä se on sitten masentavan ylikypsä tietyllä tapaa tuoksussa. Eli sit tulee tuommoista vähän niinku ruskeet sokeri, tuommoista niinku paahteisuutta, mistä mä en tykkää. Musta se oli ihan kiva. Maku. Cabernet Francit tunnetaan siitä, että se tekee runsaat tanninit viiniin, jopa semmoista rankaset, vähän kuin pureskelisi oksan kappaletta. Niin tässä se on ihan mielenkiintoisesti framilla, eli tannineja piisaa. Lopussa tulee, kun hiekkapaperilla vähän hieras, siis kitalake, ruokaviini isolla R:llä. Mitä sanot mausta? Pakko beisata tuossa tanniniskenessä sun sanomisen sijaan, että tosiaan mukava suutuntuma löytyy kuitenkin, että niin mä en ehkä tosta niinku hedelmäskenestä niin paljon tykkää, mutta hyvä suutuntuma, ehdottomasti ruokaa tarvitsisi olla tämän kanssa, että tätä napostelisi. 14 volttia, mutta kantaa mun mielestä aika kivasti, ei mitään ongelmia, ei ole jälkipoltetta. Pannaan peukut ennen kuin Villen filmi loppuu jälleen kesken, näyttää pikkasen kärsivältä tuolla kameran takana. Kolmannella, 1, 2, älä kiilaa, 3. Sivulle meni. Molemmille viineille, paitsi sä pistit tuolle ensimmäiselle alaspäin. Huomaat sä, että tää on varmaan 6. viini peräjälkeen, millä sä oot antanut peukalo. Mä oon yhden pakettiratkaisun mies, eikä mulla juurikaan mielipiteitä. Mutta se on ihan mukavaa ja mielenkiintoista. Mun mielestä on ihan mukavaa, että on olemassa semmoinen maa kuin Espanja, joka tekee aika paljon viineä. Tsekatkaa nää Alkosta. Tää oli tilausvalikoima. Ristolle peukku. Tää Nolla Femman puteli lähtee ilmeisesti ihan hyllyvalikoimasta. Ensi kerralla jotain ihan muuta. Yes. Palataan asiaan. Moro.